täällähän sitä nyt ährätään. Otetaan polville vähän suojaa ja ruvetaan katteleen nyt sitten vetolaitteen asennusta. Siellä toisaalla kuvassa hallitus vetää uutta väriä pohjaan. Ja tarkoitus oli, että mä olisin sen putsannut kokonaan. Täällä on epoksi vissiin pohjalla. Mutta en nyt kerkiä ja jouda. Tarvii vielä toi putsata tosta. Mulla on tossa siihen uusi kumi. Se pistetään ennen kuin laitamme ton vetolaitteen siihen paikalleen. Uusi gummi on tässä. Laitamme sen tosiaan siihen nyt eka. Siihen on tuolla panta ja pannat oikeastaan. Ja toi koupleri on pikkusen kulunut jo kummastakin vähän, ei paljon, mutta pikkusen. Ja sitten mulla on täällä sellainen pieni C-osa, mihinkä mä pistin oorenkaan tossa. Toisen puolen tässä on semmonen pieni kolhu tullut. Siinä on pieni mutka. Niin tarvii sitä nyt vähän katsoa, kuinka se menee toi oorengas sinne nätisti vai tarviiko mun sillä nyt vähän jotain tehdä. Tää on vähän niin ja näin. Mutta katsotaan. Ja tää oorengaskin vähän, en tiedä onko tääkin liian ohkoinen, mutta katsotaan. Katsotaan. Ja tosiaan se tulee niin, että tänne tulee nämä liukulaakerit. Tulevat niin kuin tuonne. Ja tänne pistetään sitten rasvaa. Vaan se liiniä. Ja osat on tämän näköiset, mitkä tähän tulee, näette ne sitten kun ne laitellaan paikalleen. Mutta sitten kaikista ensimmäisenä mä katson, jos mä saisin tän värkin täältä tuleen, en tiedä saanko. Mä otan piuhat irti siitä, niin saisko sen tuleen tosta välistä. Ajaa trimmillä ton koneen toiseen asentoon, mutta sais ton kaapelin. Kun tässähän on vaihde on tämmöisellä kaapelilla. Menee tosta sisään tää kaapeli ja tuo on semmonen palikka, mihin noi vaijerit tulee, mihin tulee kaukkarin sitten kaapeli kiinni ja siellä on mikrokytkimet sielläkin. Ja tarina kertoo, että tässä on ollut semmoista vikaa. Olen tästä maininnutkin, että tärähtää johonkin aaltoon oikein kunnolla, niin se on sammunut. Niin todennäköisesti ne mikrokytkimet on siellä. Siellä on ollut säädöissä jotain tai jotain muuta kummallista. Niin. Tää on tosiaan vähän poikkeava vetolaitesysteemi. Eli toi moottori liikkuu etupäästään ylös alas. Ja samalla liikkuu tämä. Näin. Mä näytän sitten, kun se on nipussa, kuinka tää homma menee. Ja sitten täällä on toinen moottori, millä tää voi nostaa ylös täältä, semmonen kippi. Vähän niin kuin vanhoissa Volvo-pentoissa, ettei ollut trimmiä tavallaan ollenkaan, mutta oli semmonen, että sai rantautuessa vaikka nostaa vähän. Ja sitten tossa on ohjauksen rulla, sille on täällä vastine sitten täällä, mistä tämä kääntyy sitten tämä vehje näin. Ja vaikka näitä nyt solvataan, niin tämähän on kulmavaihde ja kulmavaihde. Tää on ihan tavallinen OMC:n perä, mitä on esimerkiksi perämoottoreissa. Ihan samanlainen perä. Tässä itsessään ei ole niinku mitään ihmeellistä. Ihan samanlainen kulmavaihde ja kulmavaihde tuolla alhaalla kuin kaikissa muissakin. Vaihteet on tuo perän sisällä ja täällä on öljytuvassa ja se ei ole toi perä vielä kiinni siinä kuin yhdellä pultilla. Siinä videolla yhdellä vaihdoimme sen vesipumpun, voimme sen linkata siihen, niin voit se katsoa. Niin sitten tämä vedenkierto. Eli täällä on vesipumppu. Vesi nousee sieltä sitten tänne, tuonne. Tuolla on reikä. Tulee täältä kanavaa pitkin tähän. Ja kun tämä on tuolla paikallaan,
Tässä on panta, mikä pitää tämän itse vehkeen tuolla. Tuossa on O-rengas, mikä tiivistää sitten tähän päälle tulevan semmoisen rosterilevyn ja laipan. Ja se laipan kautta se vesi kiertää sitten tonne kanavaan. Menee tuolta kanavia pitkin tonne. Ja täällä on sitten, ette näe siinä, mutta tuosta lähtee letku moottoriin. Vaikuttaa ihmeelliseltä ja monimutkaiselta, mutta ei ole. Ja tuolla on öljy, tuolla on laakerointi tuollakin. Ja toi pyörii aina. Niin kuin täälläkin kaikki pyörii aina, kun siellä on vesipumppukin tuolla. Ja niin sen takia tää on tän näköinen, kun sä nostat tuolla kipillä tätä ylös, niin sehän ei ota kaikillaan kiinni toi. Se sitten vähän kuluu. Kuluuhan se nyt varmaan muutenkin, mutta kun sen nostettuna se pyörii, niin se kuluttaa. Ne saa uudet, maksaa muuta 200-300, kohan ne oli nämä molemmat tulee ja tiivistää kaikki uudet. Saa osia näihin edelleen. Minä rupeen nyt ähdään sinne ensin ton kumin paikalleen. Mä putsaan ton tuolta. Mä pistän sen kumin vaan siihen niin kuin en paikalleen, vaan mä siirrän tän pois ja pujotan sen tonne. Sitten mä rupeen miettimään tätä paikalleen ja kaapelia tonne. Ja kato, jos mä saisin ton mekanismin tuolta tälle puolelle, niin jos se mahtuu tuleen tästä, kyllä se varmaan mahtuisi. Se olisi vaan aika paljon helpompi, mukavempi tehdä. Mutta minä tutkin. Siinähän se nyt olisi. Vekotin noin niin kuin paikallaan, eli täältä näette, se on tällainen systeemi. Se on vasta siinä niin kuin menossa. Sinne tarvii vaseliinia ja sen sellaista. Noin. Ja sitten, toiselta puolelle unohtui pestä noi länget. Mä niitä yritin tossa vähän siivota. Nämä palikat olisi pitänyt pistää ultra-äänipesuriin. Ja katsotaan. Käännetään tonne. Jos sieltä nyt näkyisi sen verran. Siellä näkyy ne himmelit sitten ja se kaapeli ja se koupleri ja sillain se menee. Ja tää tosiaan, tämä panta, niin tossa on ura tuolla. Ja siihen tulee sitten tänne sisäpuolelle tohon vedetään tälle puolen tosta, niin siihen tulee sitten panta. Iso klemmari. Ja tähän tulee sitten tosta semmonen alumiinilista, semmonen kehys sille. Ja tässä on se kippi. Eli tälle on oma moottorinsa tuo sisällä ja tossa on välitys. Tästä se kippaa ja sitten tosiaan se koko moottori ja tää paketti liikkuu kun trimmataan. Se menee sillä ja tuo menee se vaihteen kaapeli menee tuosta, käännykamera vähän. Tuolta läpi ja se pistetään pultilla kiinni sieltä vielä. Siellä on siihen semmonen, mutta se nostetaan ihan ylös, niin sen saa sitten näkyviin. Mä pistän tonne rasvat ja kipataan se, otetaan se ylös ja sitten katsotaan lisää. Huhhui, päiväkin on jo vaihtunut, jatketaan hommaa. Niin tässä olikin enemmän vähän tekemistä mitä mä oletin. Mä olin optimisti. Mutta joo, se on siellä paikallaan tosiaan se laitos nyt. Siellä on potkuri pois ja läpät ja mä lyön kohta vesiletkun kiinni. Niin mä kerron nyt vielä yhden asian tästä kiinnityksestä, jolla tämmönen sattuu olemaan, joka tämmösen kanssa pelaa, niin tässä on nyt ohje siihenkin. Eli tässä kun on nämä laipat ja sitten tässä on tämä panta, millä se tulee kiinni, tämä itse vetolaite, niin pistetään nämä pannat molemmin puolin ensin ja kiinni. Sitten löysätään ihan vähän, että ne ei ole niin kuin kiinni oikein kunnolla, vaan ihan pikkusen löystää. Sitten nämä laipat päihin, niin noi laipat vedetään kiinni, niin se keskittää tämän systeemin tähän ja sitten vasta nää kunnolla kiinni. Toki
se keskittyy kyllä siellä, vaikka ne on kireelläkin, mutta ettei nyt hajoteta mitään. Niin se on järjestys. Kevyesti pannakkiin ja sit laipat päihin ja sit vasta kiristetään noin loppuun, niin sit se on niinku oikein. Ja niin kuin epäilin, tällä puolella on se vähän ohuempi O-rengas kuin vanha, mikä siellä oli, se oli mennyt poikki. Siitä puuttu pätkä, niin se vähän tihkuu tältä puolen. Mun tarvii siihen etsiä vähän paksumpi O-rengas. Ja siellä ei ole kun alavaihteisto yhdellä pultilla kiinni koekäyttöä varten. Ja minä eilen sitä vähän koitin. Rupes kiukuttelemaan, no sieltä oli se vesihelmiste kumminkin mennyt jotenkin tonne kaasariin. Mennäs hermot mennä. Ja siis pistin sinne vähän tenua ja 20 litraa bensaa, kun tankki oli pesty ja putsattu, niin siellä oli yhdessä kolossa, siellä näkyy semmonen pieni tippa, niin ajattelin sen tenulla ottaa sieltä, niin ottihan se, mutta se meni varmaan kerralla kaikki kaasariin. Mutta joo, näitä sattuu. Ja sitten ihmettelin, kun se ei oikein tahtonut vesi kiertää, mutta se johtuikin noista läpistä. On sen verran meidän järvestä tuleva vesipumppu ei paina ihan niin paljon vettä kuin tarttis, niin kun paino tosta läpä kunnolla kiinni, niin sit pysy lämmökurissa. Mä ajattelin, että se on tukossa jostain. Mä avasin kaikki reiserit ja termostaattikotelot ja kaikki. No olihan siellä vähän ruostelastua paskaa, mutta ei mitenkään sillain, etteikö toimisi. Näin. Minä pistän nyt siihen veten ja kiipeen tonne veneeseen, niin pistetään se käymään. Hain vesiletkun tähän tästä ja pistetään se pöriseen. Ei kastella kaikkia ja yritetään sillain olla jotenkin, ettei. Noin. Minä kiipeen sinne. Täällä on nyt hiekkaa joka paikassa, kun oli eilen vähän kosteeta, niin täällä on sellainen sotku nyt täällä sisällä, että tää tarvii nyt siivota ja sit laittaa kaikki kamat paikalleen. Ja joo. Ei heti ekasta lähtenyt. Voi. Ei kun siellähän on vivusto kiinni. Minä vääntelen täältä vähän. Voi olla, että kaasarit saa putsata vielä kerran. Tai kaasarin. Ei, kyllä se nyt lähtisi. Nätistihan toi käyrä raksuttaa. Tyhjäkäynti on ehkä ryypyn kanssa vähän pienellä, mutta erittäin nätti ääninen kone. Tossa on relee-ruuvit siinä. Sinne tulee se uusi rimmille rele. Ja sitten tiedättekö te mitä? Tämä jäi tähän. Mä joudun vielä ton perän irrottaa, että mä saan tän pannan sinne kumille paikalleen. Mä sitä sanoin, että ne pitää laittaa sinne, niin en sitten laittanut. Joo. Täällä ainakin vesi kiertää, kun on ihan kylmänyt ja kun irrotin ton reiserin, niin tiivistä vähän vuotaa, tuolta tulee vettä. Niin kuin näkyy, niin kun tämmösien kanssa pelaatte, niin kokeilkaa joka paikkaa. Tyhjäkäynnillä kaikki on kylmää, kun siellä kiertää vesi. Ne on kaikki vesivaipallisia, noi pakosarjat ja toi pakokäyrä ja kaikki, niin ne ei oo kuumia. Ne voi olla vähän sellaisia haaleita, mutta ne pitää pysyä kylmänä. Silloin vesi kiertää. Ja tuoltakin vissiin tulee, olettasin. Kyllä kai sieltä vettä lirittää jostain. Kyllä. Tää rupeis valmistuun ihan oikeesti. Kyllä me tästä. Ai niin, ja tää piti. Tämä on nyt pakko mainostaa. Tämä on Pilteemasta ja maksoi 20. Nyökkäs tuolla, ei. Alle 20. Joo. Niin kattokaa. Tämmönen niin kuin se pitää olla. Häh? Helvetti. Minä demonstroin. Tämä on tyhjä. Jos saan ton auki. Saan.
Vähän pitää kans tiiviste vaihtaa. Kohta sammuu toi kone varmaan. Joo. Sen verran siellä on jotain. Ilmakorkki kiinni. Näin. Ei tarvi tapella ja sitten tästä. Näin. Niin tarvii kun pidellä tässä, niin tää tyhjenee 30 sekunnissa tää pönttö, kun täällä on tää ilmareikä. 20-litrainen kannu. Mainostan. Tämmösiä ne pitää olla kannut. Herranjestä. Eikä semmosia menee 3 tuntia kun painelet ja lupsutat sitä, että se tyhjenee. Tämä oli hyvä. Niin se sammui. Mä oon ihan sekasin nyt kun tää toimii tää vehje, niin mä en oikein taju. Pientä säätöä on vessiin koneessa vielä. No. Oho! Joo. On vähän bensan saannissa vissiin pientä. Tarvii se putsata se kaasari, se varmaan imas sieltä jotain kakkaa, vaikka siellä on suodatin, niin jostain on jotain tullut. Mä veikkaan vanhaa bensaletkua, mikä tuolla on. Se imas sieltä nyt sinne vähän jotain. Joo. Tämmönen flipperi juttu. Seuraavaksi varmaan katsotaan, kun tää pudotetaan veteen. Venepaikkakin on hankittu ja viedään tää sinne sitten. Pressu on vielä niin sanotusti kesken tässä projektissa, mutta mennään vaikka sillä vanhalla sitten sen aikaa kun on uusi, mutta mä niputan tän ja pistän pelit ja vehkeet kaikki paikalleen ja putsaan kaasarin vielä kerran. Kyllä se siitä. Toinen akku vielä ja semmoista. Palaamme asiaan kun on asiaa. Hei hei.